mennään matsiin. Palataan matsissa. Mä en pysty klikkaamaan tossa, niin ihan sama. Kun mä pelaan puhelimella välillä tätä Doorsia, niin se on niinku, se on semmonen, no niin, kiitos nyt. Meikö sä hakea avaimen vai? Mä oon uhkarohkea, mä mene. Pelkooks ne vallot vai näeks mä ihan haroja? No niin, no nyt pitää käydä sitten niitä laatikoita läpi. Thanks. Onks joku sattunut näkee? Joo, moi moi, missä sinne? Missä täällä on laatikoita? Tuo. Ei oo mitään ympäristöä. Avaa supi. Välkkö. Miksi tää bromeis on?